No niin, moi, tässä Arni Vlog. Nyt me tehdään tollanen keinuhyppyhaaste. No niin, nyt mun kaveri hyppää. Hyppää niin vinossa kuin sä pystyt. Okei, okay, nyt lähtee kohta. Hyppää niin vinossa. Hyppää. Ui! Ui, se oli kyllä ihan hyvä hyppy. Nyt mä kuvaan itteeni ja hyppään. No niin. Kuvaa mua. No niin. Tästä tulee vammasta. Laitas paukkuun. Kameran kääntä. No niin. Nyt minä Jonne hyppään. Se on kyllä ihan Jonne. Mä vedän yli vuotun tässä. No ihan rauhas. Oh yeah. No niin. Hyppää ihan vinosta. Oh, mikä? No se oli kyllä vammausta. Vammaisuuden huippu. Se oli todella vammainen hyppy. Nyt mä kuvaan, kun mä peilaan skuutilla. Kuvaa mua. Katsotaan. Nyt se aikoo. Nyt näette, kuinka Jonne feilaa skuuttauksen. No niin, katsotaan, kun Jonne feilaa skuuttauksen. Ei mitä! No niin. Ui, mun käsi. Oh, mun ranne. No niin, tää video oli kai tässä, moro.